sinänsä siis pisasta keskustelu on ollut ihan hyvä, että ollaan niin kuin hahmotettu, että mitkä on tämän suomalaisen koulutusjärjestelmän vahvuudet. Että ne on siellä substanssiosaamisen, niin kuin sen asiaosaamisen opettamisessa. Se on Suomen vahvuus, mutta nyt kun ollaan pisasta päästy katsomaan, niin ehkä niin kuin nyt hahmotetaan se, että okei, okay, on paljon muita taitoja, joissa Suomi on esimerkiksi vaikka Ruotsia jäljessä, että pitäisi osata argumentoida ja sitten pitäisi osata esiintyä ja sitten pitäisi olla kaikenlaisia tällaisia niin kuin työelämävalmiuksia, mitä tarvitaan tulevaisuudessa. Ja niiden kehittäminen nyt on ehkä sellainen juttu, että nyt kun ollaan tähän pisaan, niin nyt varmaan tulevaisuudessa voidaan sitten ruveta ajattelemaan, että keskitytään näihin muihin taitoihin, mitä siellä on.